No niin, tervetuloa jälleen. Oi, jäi tuo starttausvaihe tuosta pois. Tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin. Ja tällä kertaa siis vuorossa, niin kuin kuvasta näkyi, Valkeala 4, 070 on pelin 70. videoni. Ja varmiin simulaattori 15 pelistä ja sitten Valkeala 4 on tässä nyt osana. Ja tässä on nyt hankin tuonne auton talliin tähän kotipihalle. Täytyyhän nyt auto olla. Ostin tämmöisen Audin tänne. Tämä on modi Audi. Hyvä Audi, kulkee yli 100 km tunnissa muistaakseni. Vaikka 480 tai jotain. No koirahan me kokee katsoa mitä se kulkee, niin menee tuohon moottori. 83 kilometriä näkyy olleen nopeus maksimissa. Ihan semmonen keskivertonopeus. Tuosta noin, onhan se auto täytyy nyt tallissa olla, muuten et näyttää asutulta kotipiha. Jaha, sitten täällä on joku kaatanut puita. Siitä on navetan nurkalta koivut kaadettu pois. Mennään vaikka kävellen tästä nyt tänne päiten, niin tänne kuivurihallille. Täällä on 20 lehmää täällä Valkealassa tällä hetkellä ja siellä on ruohoa ainoastaan. Silakea ei ole tehty eikä ole tehty. Olkea ei ole vielä tehty täällä. Eikä ole sitä mikset rationia sekoitusta täällä tehty. Tuohon on joku työntänyt kärryn tuolta. Tuolta noin. Tuolla on metsäkone. Siitä on kaadettu koivu. Puita. Siinä niin on hommia. Mutta nyt ei tehdä näitä hommia. Täällä on puimuri. Tämäkään ei ole. Tässä on tämmöinen kone. Tuossa on tuommoinen raktorivalmetti ja siinä on tuommoinen peräkärry, missä on tuommoinen kippaava peräkärry. Niin tätä on nyt. Ai. Taas meni. Otetaan taas se töötti siinäkään. Joo, kun menee niin herkästi tosta. Vähän eteenpäin. No niin, saiskohan sen tuo siitä. Se on tuolla alla, toisen alla. Pakilla pois, niin se saa. Vähän tuonne päin. Missä se on se kuorma? Traktorilla on niin kaukana puita täältä, vaikka se lähellähän se on tuossa toisella puolella se myyntipaikka ihan, mutta siinä menee aikaa aina, kun joka puu vie aina yksitellen, niin ajattelin, että on valmiiksi ostaa tämmösen, kun sitten kun menee kauemmaksi sinne kotipalstalle, miten tuo nyt auttaa, tuo, tästä aina muistaa, että taas noin meni yksi puu sinne. Toin. Sitten tästä saa, vaikka se ihan vieressähän se tuolla olisi, mutta kun sitten taas on kuitenkin, siinä menee aikaa, kun näitä vie sinne. Matka ajellessa menee sitä aikaa, niin saa tuosta koko kärryisen kerralla viedä sitten. Sitten tuolla ladon vieressä lisää puita, niin saa kärrätä nämä kaikki sitten sinne. Oi. Mites nyt kun ne. Ei se ollutkaan vielä maksimikorkeudessa. Se on kyllä, se menee sitten. Nappula. Mites nyt kun. Mennä tuosta muistaa tuota, mikä nappula pitäisi ottaa. Jos vähän kauemmaksi mennä itse, niin on helpompi ottaa näitä puita. Sitten kun niitä taas kerralla tekee enemmän, niin sitten se menee rutiinilla jo tämä puitten ottaminen. Mutta nyt kun on vähän niin kuin vasta taas vähän aikaa tehnyt, niin muuta tuntia. 2 tuntia. Ihan on ylös asti laittaa, niin aina vaan se tööttää se puhelin tonne kaiuttimeen, joku häiriö siihen. Kaiuttimekin vaikuttaa. No mikäs siinä? Menihän se sinne. Tolleen saa aika nopeasti kuitenkin noita puita tonne.
No niin, tässä on 5 minuuttia mennyt nyt tästä kuormanteosta. Tuolla on lisää ladon vieressä puuta. Tässä on tästä puumyyntipaikan ympäriltä olen kaatanut kaikki puut pois. Ja on niin kuin selkeämmin näkee tuo ja helpompi ajella siihen aina sitten. Niitä puita on niin paljon tuolla myöhässä puuhyyt tekemisestä. Jaha, siinä on tuollainen kone. Mikäs tämä menee nyt? Onko se päällä? Se on siellä. Siinä B ja sitten B ja sitten aletaan vetää tästä. Olkipaalia tehdään tuosta. Lehmille saa olkea viedä sitten jossain vaiheessa ja saa tänne valkealaan lehmille sitten olkea kuivikkeeksi, että lehminen on hyvä olla siellä ja tulee sitten lantaa, niin saa sitten laittaa kasvihuoneita tännekin. Saa tuloja niistä kasvihuoneista sitten. 160 euroa vuorokaudessa tuottaa yksi kasvihuone aina, niin tuloja. Sitten siitä ei tule niin paljon tappiota. Niitäkin kun on vaikka 10, niin siitä saa jo 1600 euroa. Eikö sehän on 160 euroa tunnissa. Tunnissahan se on. Muistaa ihan väärin, juu, se on 160 euroa tunnissa, niin siitä saa vuorokaudessa aika hyvät tulot siitä kasvihuoneesta, niin sitten se kannattaa sitä lantaa tuottaa, sitä tarvitaan niihin kasvihuoneisiin. Tuo pois tuolta. Tästä näin, vielä on vasta 6 minuuttia mennyt tästä. Menee vähän hankala ajaa tuolta paalauskoneella, kun täällä on niin isot nuo olki tuohon puimuri jättänyt leveiltä, että näitä ei yleensä itse karhota nää, mutta nyt kun tässä ei karhotus tehty, niin ne on niin leveilti nyt nää isot leveet. Menee nyt vähän mihin sattuu tää ajaminen. Ajaa sitten tavoitteena, jos kaikki nää pitäisi ajaa täältä, niin saisi sitten kylvää uuden viljan tänne. Tästä voi mennä vaikka tuonne päin nyt sitten. Tuonne on tullut tämmönen kylvökone, voidaankin pysäyttää sitten siihen kohtaan, missä se. Tehdään nyt tämä paali vielä tähän. Nyt sieltä. No niin, jätetään se siihen, että menee niin paljon aikaa tuossa. Tuossa hypätään ulos traktorista nyt ja mennään katsomaan. Olen hankkinut tänne tuommoisen isomman kylvökoneen. On minulla semmoinen 6-metrinenkin kylvökone, mutta sitten on tämä 9-metrinen kylvökone, missä on tuo ääs perässä. Täällä kylvän isommat pellot täällä Valkealassa ja sitten pienemmät pellot kylvän sillä 6-metrisellä kylvökoneella. On sitten sujuu vähän nopeammin tuo kylvä, että kun siinä menee 6-metriseen niin kauan aikaa, niin näinkin isoihin lohkoihin, niin tuo 9-metrinen on just sopiva. Kun saa nyt ensiksi nuo paalit tuosta ajettua pois sinne lehmätarhalle. Mennäänpä, tässä oli puimuri, täällä oli tämä metsähomma, tuossa oli paalaus, täällä on sitten tämmönen homma. Täällä on valmiina tämmönen yläpihalla, tuolla on siis tuolla, mennäänpäs vähän tästä katsomaan. Täällä on tämmönen tie tänne ylös, että itse ensiksi huomannutkaan, että tänne on tie tänne ylös. Tämmönen vähän salaa tämmönen ylös, tämmönen tie, kun lehmätarhat on niinku tossa suunnassa, missä nyt katson. Ja tossa on tuo kuivaa ja täällä tuossa on nuo puut homma, niin tänne tulee tämmönen taakse, tämmönen tie. Ja ihan vahingossa tulin kerran tänne ja aloin ihmettelemään, että mitäs koneita täällä on. Traktoriahan täällä ei ollut, mutta täällä oli heinäntekokoneet, tuossa on se, tuo millä pannaan lehmille, annostellaan, tuolla se vaikka silakee ja tuolla on paalaan, pyöräpaalaan, millä saa niitä lehmän heinäpaalaan, niin millä saa siis heiniä paalaan. Ja tuossa on sitten se käärintävehje, millä tehdään se silake ja tuossa on heinän karhotin ja millä heinät voi karhotetaan sitten paalattavaan kuntoon. Ja tuossa on sitten se, mikä kuivattaa se heinän, että sen voi paalata. Tuo heinän pöyhin tuossa. Otetaan siitä järjestyksessä vähän 2 konetta. Nyt tähän traktori otetaan ensin tuo siinä järjestyksessä. Nyt siellä on vähän niitetty jo, niin
otetaan tästä. Mites tää meinaa lähtee tää traktori? Tää on vaan pieni traktori, 75 heppanen, niin vähän hankala. Alussa vähän lähtemisongelmia näissä traktoreissa. Otetaan tämä kevyt kone tälle pikkutraktorille. No niin. No niin, se otettiin sieltä mukaan. Tämä raskas. Siitä otetaan se. Tuolla isommalle traktorille otetaan sitten karhotin myöhemmin mukaan. Tässä on 10 minuuttia mennyt nyt. Ja tuossa on sitten, tuolla on traktori edessä, nyt ei pääse tuota kautta, niin täytyy mennä täältä. Haaroin tuosta koivuja pois, kun olivat tuossa on viljan tyhjennys, mistä saa siilosta viljat tyhjennettyä peräkärryyn. Niin helpompi ottaa, kun ei tuo koivua. Siinä edes aina törmäsi peräkärryllä aikaisemmin siihen koivuun. Ja ajattelin, että ottaa pois. Nämä tämmöiset Y-koivut on sitten niin kuin enemmän hakekoivua, että ei tässä ole vielä ehtinyt hakehommia miettimään, kun tässä on tämä perusrakentaminen edelleen. Myöhemmin sitten hakehommia tehdä, kun ei oikein saa nämä perushommat, näihin heinähommat ja saa lehmille saa tuon perusrakenteen nämä heinä, kaikki tuolla on nollia, tuolla on mixtetratio, ai kun menee jorpakkoon nyt traktori, kun alkaa kattelee listoja. Mixtetration on nollassa tuo sekoituset ja sitten silaket on nollassa ja sitten straftit, oljet on tähän viemättä. Tuossa olisi olkea, mutta olkea tulee sieltä toiselta paikalta. Niin. Sitten meillä on toinenkin tuommoinen sekoittaja tuolla, niin ostin tuon sekoittajan tuossa. Tästä näin. Tästä voitaisiin ensiksi niittää vähän sen lisää heinää, kun on niin, otetaan tuo traktori tuohon. Tuosta mennään niittää vähän lisää heinää tuonne, kun on niin kapea vielä tuo heinänniittalue. Tuosta noin. Siinä pannaan P-llä etupääkäyntiin ja takapääkäyntiin ja lähdetään niittää sitten heinää tuosta. Niitetään näin päin nyt. Ensiksi täytyy niittää toisin päin, että ja ojaa, niin tuo sivuniittokone saa mennä siellä ojan päällä, niin sitten se ei niin haittaa. Ja sitten kääntyä ympäri ajosuuntaan ja sitten alkaa toisin päin ajamaan, niin saa tämän tasaisemmin niitettyä. Ja oikeastaan kahdella olisi semmoinen se, missä on kaksipuolinen niitto, mutta se vaatii niin ison traktorin, että tällä pumalla on vain 160 hevosvoimaa teho, niin se ei jaksa vetää sitä. Se vaatisi jo sitten semmoisen 250 hevosvoiman teho. Olisahan siellä tietysti valmetin 140, niin se ei jaksaisi varmaan vetää, mutta se on 50 000 se maksaa sen. Taakse se kaksi puolen, että saisi niinku kolme leveys, että saisi niitettyä. Niin puolitoista kertaa enemmän kuin nyt. Tuolla tuo lammikko, kun tuommoinen lampi tuolla, niin sitä saa pelkää, ettei puto traktori sinne. Sieltä ei pääse enää ylös. Traktorin kanssa tulee kallis haaveri, jos se sinne tipahtaa. Ensimmäisen kerralla ja sen takia mieluummin tuo toisin päiten, ettei traktori putoa, ettei traktori ole tuolla. Ei saa myymällä traktorin pois sitten enää. Kaikki koneet sieltä. Tämä menee tässä. Aika tässä vaan menee, että pitäisi olla se puolen tunnin video, että 10 minuuttiakin lisäaikaa. Niin. Mutta kestää niin kauan lataa sinne YouTubeen sitten video taas, että kyllähän se sinne varmaan lataisi. Näitäkään kun nyt on tarkoitus, että ne, jos mä näitä tekisin niinku kaksi videoa aina joka toinen päivä, niin niitä olisi niinku 20 videoa, kaikki ne menee 20 päivää sitten tässä. Se olisi niinku se tavoite tässä nyt, että kun ei kiintolevy varmuuskopioitilla oikein riitä, että
Täytyisi hankkia tässä ulkoinen kiintolevy, että saisi varmuuskopiotilaa lisää, niin sieltä nyt ei seuraavaksi hankintalistaa tässä joskus tammikuun aikana loppupuolella, niin tuota saa lisää tilaa sitten. Joku 500 gigan vaikka 500 giganen kiintolevy ulkoinen varmuuskopioille, siihen mahtuu 120 videoa, niin sitten saisi 120 päivää video. Ei nyt ole sellaista tässä vielä. Pääseeköhän tämä perillekään? Taitaa mennä heinänniittoon tämä loppuaika tässä videossa. Tämä pelto niittäisi tästä kokonaan ennen kuin alkaa pöyhimään sitä, kuivattamaan sitä heinää. Sen jälkeen karhottaa se heinä ja sitten sen jälkeen paalaa se heinä ja sitten paalaamisen jälkeen on vihreitä ne paalit ja sitten niistä tekee osasta paaleista säilykeheinää. Sitä muovittaa osan, niistä saa silakeen ja osa jättää muovittamatta, niin sitten niistä saa kuivaheinää niistä paaleista. Näin pitäisi nyt ajoa tämä ympäri. Tuo on hyvä tuo sivuniittokone, tuossa se varmistaa tuon, että tulee tässä koko alue niitettyä täältä. Tämä pelto riittää heinämäärään jo koko siihen tarpeeseen, mitä lehmiä nykyään on, että 100 lehmääkin riittää tämmöinen heinämäärä, että muut heinäpellot voi vaikka kyntää ylös ja laittaa niihin viljaa kasvamaan ja saadaan ne kylvää heinäksi sitten takaisin, jos alkaa heinät loppumaan alueelta, mutta tästäkin tulee sato joka jo kerran viikossa ainakin tai muutaman päivän välein saa uuden sadon tässä. Nämä ainakin kerran viikossa saa tästä heinäpellosta sitä satoa, niin aika paljon tulee kuitenkin heinää. Siis se peliviikossa. Peli pyörii sen viikon ajan, niin se ehtii valmistua uusi sato heinää tähän taas. Sitten. Vai? Niin siinä on kuitenkin niin aika paljon sitä heinää. Tämä ajellaan nyt koko loppuaika tässä heinän niitossa. Täällä vähän otetaan eri kuvaa tästä näin, niin tämmöseltä. Tämmöstä näyttää heinän niitto. Täällä Valkealassa. Vielä on pari minuuttia. Oi joi, kun meni ohi tonne. Meni vähän ohi, kun tuli joku kännykässä loppu, akku loppuun, niin tuli ilmoitus siihen eteen. No ei voi mitään, nyt täytyy seuraavaan kierrokseen niittää ne ohi menneet. No niin, se näkyy, että on aikaisemmin niitetty. Tosti on jotain, koska siinä on tommonen vaaleempi alue. Joo, tässä sitten, nyt sitten 7. päivä tammikuuta seuraavat videot tämän jälkeen tulee. Tuolta noin, siellä on Rikan tilalta ja Kuusirinteestä on tuossa lapussa tulossa sitten 7. päivä tämän jälkeen. Tässä teen muita hommia, pelaan niitä eteenpäin, niitä Rikantilaa Kuusirinnettä jäänyt silloin edellisellä kerralla, siihen mikä jäi ja laittelen siellä valmiiksi niitä ja parin päivän päästä teen sitten sinne videot. Tämän laitan tästä YouTubeen tänään vielä johonkin aikaa. No niin, mukavaa kun taas jaksoitte kuunnella minun, kun täällä musiikki soi, että täällä on meikäläisen juttelu sitä musiikkia. Niin kohta varmaan